Tervehdys taas. 15 osaan oltais jo Crash Bandicoot 2 ehditty. 13 kemiä vielä puuttuu. Tässä on semmonen 4-5 video varmaan vielä tulee meneen. Riippuu nyt ihan siitä kuinka nopsan nää loput mahtaakaan tarttua mukaan. Viime videossa käytiin Road to Ruinista molemmat kemit nappaamassa ja nyt sitten rupeis täältä maailmasta olemaan. Tuolta puuttuu yksi ja Unbearablesta puuttuu yksi. Mä en tiedä, mä oon käynyt nyt täällä Unbearable-kentässä 2 kertaa. Mielestäni mä oon niinku kaiken sieltä poiminut, mutta mulla silti jää sieltä joka ikinen kerta 2 laatikkoa välistä. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta se täytyy jättää sitten varmaan apauttiarallaa viimeiseksi hommiksi, mitä tässä kemien keräilyssä sitten tehdään. Oikein tarkkaan koluta se kenttä sitten, että missä se mahtaa olla. Sehän oli semmonen kenttä, missä me juostin tosiaan tänne niinku kameran suuntaan päin. Niin, siinä on mahdollista tietysti, että on jossakin kohtaa 2 laatikkoa sillain sen verran hyvin jemmattu, että mä en meinaa huomata niitä matkan varrella ollenkaan. Mutta täytyy sitä sitten vielä 3. kerran ainakin käy vilkaisemassa, että mikä kumma nyt on, kun en meinaa löytää. Mutta täältä kentästä sitten piti täällä tässä yksi kemi ainakin olla. Ja sehän näyttäisi olevan sitten niinku tämmönen keltainen kemipätti. Arvuttelen jopa itselleni, vaikka mä tuossa eilen illalla kävin jonkin verran vielä sillä toisella talletuksella vähän kattelemassa paikkoja. Siinä toki on semmonen hankaluus, että tää rupee varmaan jo tämä tiedosto itsessään olemaan pisemmällä kuin se. Joten vähän hankala pitää muistissa, että mitä on missäkin jo käynyt keräämässä ja mitä ei. Oho, siinä näköjään saanutkaan hirveen kauan ootella. Äkkiä alta pois. Ja täältä löytyy tämä kemi. Ja. Mennään nyt loppuun asti tämä hetkinen. Ootas, kokeillaanpas. Pahoittelen, jos tää menee nyt sillä lailla, että mä en saakkaan sitä kemiä, kun mä lähden kesken kaiken pois. Okei, se ainakin siihen malliin tuolta hyppäs ulos, että ei se tarttunut mukaan. Se toi, nimittäin näytti toi loppupätkä tuosta kentästä vähän tommoselta, että miten sitä pääsisi eteenpäin ilman, että akuakulla olisi maskilla pitänyt ottaa yhtä hittiä ainakin. Ehkä siinä taas jotakin on, mitä mä en taas heti tajua. Yhdessä kentässä mä oon nimittäin missannut se viimeisen salakentän reitin. Mä tarkoituksella skippasin sen, kun mä luulin, että on se, missä se oli. Muistin sen reitin sinne, mutta mä ihmettelin, että mitenkä se oikein pääsikään, koska se jotenkin vaikutti vähän semmoiselta, että se olisi niinku vaatinut useampaa akua kuin maskeja, kun vaikutti siltä, että pitäisi niinku tarkoituksella ottaa hittiä, mutta sitten tajusin taas, että mä oon yhden mekaniikan unohtanut ihan täysin, koska sitä ei oikeastaan missään muualla tarvi välttämättä kuin siinä. Mennään takaisin. Tuhlataan tätäkin aikaa nyt sitten tässä, kun pitäisi jo pikkuhiljaa saada tätä pelailua pakettiin, niin mennään oikein ekstra pitkän kaavan mukaan. Kuten näette, niin ei tästä mennä vieläkään mitään tulla. Hetkinen, eipäs mennä vielä. Enkä osunut sitten siellä laatikkoonkaan ees. No, onneksi tästä tulee tuo checkpointti saman tien. Vielä kun mä onnistun siitä rotaista ottaa osuman näköjään. Viime videoissa on tullut aika paljon ympäripyöreitä asioita puhuttua. Pahoittelen, jos jotain harmittaa se, että viime videot meni jo melkein jonkinlaisen videologin puolelle. Se vähän tuntuu aina siihen suuntaan menevän, kun mitä pisemmäksi yksi peli aina venyy, niin sitä ei sitten enää sitä itse pelistä oikein näille viimeisille videoille meidän juttua riittää. Kattokaa, pystyykö tuonne oikeasti hyppäämään? Ihan kuin tuosta puuttuisi joku yksi alusta, minkä päältä pitäisi mennä. Kokeillaan tuolla meidän tekniikkahypyllä. No ei se kyllä noin alkuunkaan. Se nyt sentään hyvä, että kun me tällain mennään, niin ainakin tuo
Kemi tuosta saadaan. Toivottavasti tuolla alhaalla ei ole mitään muuta. Lähinnä siis rikottavia laatikoita, ettei tarvi sinne enää väkisin mennä. Vai olikos meillä täältä jo se yksi kemi? Huono on muisti, kun ei tuommoistakaan tajun tarkistaa ennen kuin kenttää lähettiin, mutta mennään tämä kenttä nyt sitten varmuuden vuoksi kunnolla loppuun. Mutta tässä vielä jokunen video tosiaan. Tätäkin peliä riittää. Tietysti aina sais lyhyemmäksi, jos oikein kunnolla ruvettais noita videoita pätkimään, mutta ei sitä tehdä välttämättä. Samoin tien, kun mä sanoin ääneen, mä rupesin miettimään, että tämänkin voisi periaatteessa kyllä leikata kokonaan pois. Joo, tehänpäs sillä lailla, jatketaan jutusta sitten tämän kentän lopussa. Katsotaan, oliko mulla täältä vielä yhtä kemiä vailla. Kato, eihän meillä ollut täältäkään tätä toista kemiä, elikkä suotta nyt sitten pidin radiohiljaisuutta, mutta olettehan tämän kentän jo nähnyt kertaalleen. Tärkeintä ehkä, että tuli nyt tuo toinenkin kemi sitten varmistettua. Se kato, ei mennä oikein tuolla yläpalkissa edes näkyä, että siellä oli tuo yksi slotti vielä. Mutta olisihan se tietysti pitänyt päätellä, kun me se äskenen poimittiin semmosenaan irtonaisena. Meinas sitä, ettei olla sitten sitä itse laatikkokemia kerätty. Mutta jätetään nyt tämä maailma nyt sitten rauhaan. Mä tutkin jossakin välissä kahvitauolla vaikka, että mikä kummu mulla tuolta Unbearable-kentästä nyt sitten oikein meinaakaan joka kerta jäädä ne kaksi laatikkoa välistä. Mitäs meillä täällä olisi? Hanging Outista on kaikki, Diginitistä on molemmat. Okei. Täällähän on vaikka mitä. Kolme kenttää. Onhan meillä kaikki värilliset kemit on. Rupa jo unohtamaan, että mitä mulla olikaan tässä talletuksessa. Mulla on nimittäin siinä harjoittelufailissa puuttu sininen ja keltainen kemi kokonaan. Mutta sitten meillä on periaatteessa ihan vapaat kädet sille, mitä me tullaan seuraavaksi menemään. Mä en ole varma, kävinkö mä eilen illasta vielä tätä kenttää tsiikaamassa, että mitä täällä oli, mutta. Mennään siitä huolimatta, eihän nyt kaikkea tarvi aina ulkoa harjoitella. Ja hetkinen, onks tää nyt sit se kenttä, mistä mä silloin puhuin, että. Täällä oli se sivureitti, mihinkä me ei silloin päästy. Sitten mä sanoin, että tää ei ole todellakaan hauska kenttä ruveta sitten taaksepäin enää pakittelemaan. Se saattoi olla nimittäin juuri tämän. Tai sitten mä sekoitan siihen toiseen tämän samannäköisen. Mutta se on tosiaan aika ärsyttävä, kun pitää tänne ruudun suuntaan juosta ja sitten on tuo ampia sitten jatkuvasti kintereillä. Melkein pelkä äänen perusteella kuunnella ja se on vähän hankalaa nyt sitten, kun mulla on peliäänettä tuolla aika pienellä, että ne ei tuolta kuulokkeiden kautta enää mikrofoni mitä ääniä poimi. Tosin eilisilläkin videoilla se taisi pikkusen kiertää. En tiedä, osaatteko te siellä toisella puolella ruutua sen tunnistaa tai huomata, mutta itse sen aina huomaa viimeistään siinä editointivaiheessa sitten. Vähän hankala, just se unohtuu aika usein sillä peliä nyt vähän turhan kovalle. Siitäkin toki pääsis eroon, kun oikein sadasosan tarkkuudella onnistuisi Audacityn tiedosto ajoittaa tuon peliäänien kanssa, mutta en yleensä jaksa niin kauan sitä jäädä tsiikailemaan, että kunhan se nyt jotenkuten edes kunnossa on. Sen takia just helpottaa se sitten, jos ei tää nämä peliäänet kierrä se toisen tiedoston kautta. Se ei haittaa sitten, jos ei mitään äänimerkkejä kuulu, mitään muuta, niin se ei sinänsä haittaa, jos tämä puheenraita on muutaman kymmenyksen edellä tai jäljessä.
tuohon ei hirveästi sen enempää. Tuotas noin. Mitenköhän mä tän nyt tekisin? Pitäisikö meidän käydä... Käydään... Vähän matkaa mennään tätä reittiä eteenpäin ja tullaan sitten tuolta toiselta puolta taas vastaan. Vaan otetaan itsellemme tästä joku semmonen hyvä kiintopiste. Muistetaan sitten, että ei mennä sen enempää enää taaksepäin. Katsotaan nämä tästä. Mitä tässä mahtaa ollakaan? Okei, tuossa tulee noin kaksi sähköaitaa. Ei mennä sen pisemmälle. Nyt pakitetaan taaksepäin. Tää on tosi hankalaa, kun mä tosiaankaan kuulen, milloin nuo ampiaiset tuolta pesästä lentelee. Pitää vähän reflekseen yrittää. Tuolla ei justiin kuulu yhtään sitä, että se tulee. Mutta mä en halua tuota koko reittiä mennä takaperin mielellään. Eikä varsinkaan tätä reittiä sitten, niin mentiin pikkusen vastaan. Mutta tämä sivureitti et ole vielä nähnytkään. Siinä on muutama hankalasti sijoitettu nitrolaatikko. Vähän ahdistaa, jos ei ole ensimmäistäkään akuakumaskia siinä suojana. Siinä ei ihan hirveästi tilaa ole kikkailulle nimittäin. Mutta muuten oikeastaan samanlainen. Ei tän loppujen lopuksi niin hankala reitti ole. Vaikka koko ajan osumaan tunnu ottavaankin. Lähinnä nämä hypyt olisi pitänyt vähän paremmin ajoittaa. Tätä noin. Mennään. Mitenkäs me mentäiskään? Tämä on tämmönen mietintävideo näköjään tänään vuorossa. Tehän niin, että mä menen tämän reitin loppuun ja sitten mä tavalla tai toisella kompurointo toisen reitin takaperin. Mä joudun todennäköisesti ottamaan siinä muutama yrityksen, mutta semmoista se on. Vähän joudutaan hommaa tekemään näitten loppujen kemien eteen. Se nyt mikään ongelma sinänsä ole. Mutta kun me tätä reittiä äsken nyt ihan hirveästi kuitenkaan menty eteenpäin, niin koitetaan nyt sillain, että selvitä. En tiedä minkä takia tuo maamiina tuossa räjähti äsken. Liikahin, kun mä just sen verran siihen suuntaan, että se räjähti siitä vai tosta pyörähyksestä, kun se aktivoitu vai mitä kummaa siinä tapahtui. Kerta vielä yritetään sillain tälleen normaalisti ja jos ei sitten, niin pätkitään taas videota pikkasen lisää. Sillain siinä mielessä olisi ihan hyvä nämä hoitaa. Suht näppärästi, ettei tarvi tosiaan samoja maisemia katsoa kahtaa kertaa ihan täysmittaisena. Paitsi jos se onnistuisi tälläin näppärästi kialta pois. Tässäkin tuntuu olevan parempi, kun menee vaan mahdollisimman nopeeta eteenpäin eikä jää tulee makaama. Siitä yli. Nyt kun yksi akuakumaskee sais, niin no, tuo checkpointtikin vähän helpottaa. Ei tarvi niin paljon kerrata enää. Siellä on se kemi. Meillä on tosiaan vielä se laatikkokemi hommaamatta, mikä on mielestäni se hankalempi osa nyt sitten tässä näin. Jopa joo. Mennään tuolla näköjään. On nimittäin tuo yksi checkpointtilaatikko, niin käydään se aktivoimassa. Ja nyt sitten sitä taaksepäin pakittelua. Nyt mä otan yhden yrityksen, jos mä kerran kuolen, niin sitten mä leikkaan tämän pätkän. Jatketaan tuosta checkpointtilaatikosta sitten. Nyt mä pistän kulkuja tosiaan ääniä pikkasen isommalle. Kuuluu naksutusta, kun tuosta muutaman pykälän volyymiä lisää. Joo. En se onnistunut. Jatketaan tosta checkpointin kohdalta nyt sitten, niin mä kerään takaperin tuosta nuo loput laatikot. No niin, nyt oltaisiin sitten ainakin
yhden kerran saatu nämä kaikki checkpoint-laatikot. Tässä on nyt vaan se riski, että jos mä kuolen nyt, niin mä joudun taas kerran vetämään uudestaan. Joten toivotaan, että tässä ei nimittäin edes taida olla checkpoint-laatikkoa yhtään enää ennen maalia, jotenka nyt pitää vaan max focus. Jälleen kerran jeesas se yksi akumaski hiukan, mutta ei ole sydä nyt sitten käytössä. Olisi voinut ehkä pari kertaa tahalta itsensä tapauttaa johonkin kohtaan, niin se olisi helpottanut. Mutta näköjään me selvittiin. Siitä toinen kemi täältä mukaan. Näin näppärästi ollaan jokunen kemi jo tähän videoon saatu. Voitais yhtä vielä jostakin yrittää. Sitten tulisi ehkä sopivasti yhdelle videolle. Jotenka 3-3-4-2. Käydään vierestä vilkaismassa. Kumpihan tuo mahtaa olla tuo vasemmanpuoleinen kemi? Onko se se sivureitin vai onko se kaikki laatikot? Selviää nyt. Ei jää tuommoista asiat mieleen, että jos on tuolla vasemmalla puolella tuo kemi, että kumpi se mahtakaan niistä sitten ollaan. Okei, kyllä mä täällä eilen vielä kävin, mutta. Ei vaan soita mitään kelloja. Se siis meinaa sitä, että prikotaan kaikki laatikot varmuuden vuoksi tässä mennessä ja katsotaan sitten mikä sieltä tuli. Nimittäin. Jos siellä sitten on se joku vaihtoehtoinen värillinen kemipäthi, niin sitten mennään sinne, mutta jos ei ollut, niin onpahan sitten ainakin varmuuden vuoksi kaikki tästä matkan varrelta hoidettu. Koska mulla on nyt ruvennut semmonen fiilinki tulee, että ei se todellakaan vaatinut sitä, että piti kaikilta mahdollisilta reitiltä käy niitä laatikkoja rikkomassa. Siinä unohin ihan täydellisesti, että siinä oli vielä toi vierenen kohta. Ajoitusta tuohon väliin vaatii. Nyt ei ole tosiaan semmoista samanlaista hypinää näissä tämän päivän videossa ollut kuin mitä noissa aikaisemmissa, mutta mä nyt ajattelin ihan semmoisen pikaisen huomautuksen tässä vaiheessa mainita, koska tää kenttä nyt kestää varmaan vielä jonkin aikaa. Tien nyt tulee vaan pelkkää sitä kommentoitua, mitä ruudulla tapahtuu. Niin, mä varmaan noita just näitä pleikkari ykkösen ajan 90-luvun loppupuolen 3D-tasohyppelyitä tulen aika paljon pelaamaan tässä tämän vuoden aikanakin vielä. Koska mä kuitenkin on sitä ikäpolvea, jolle periaatteessa niinku pleikkari ykkösen aika oli sitä varsinaista aikaa, kun tuli näitä uutena pelattua. Todellakin pelaan paljon noita 8-bittisen ajan ja 16-bittisen ajan pelejä. Mutta ottaen huomioon, kun kuitenkin 89 syntynyt, niin periaatteessa mä vähän niinku noille NES-aikaisille peleille turhankin nuori. Se minkä takia mä niitä ylipäätänsä edes on pelannut näin paljon, se johtuu siitä, että se oli oikeastaan ne kaikki mitä tuli pelattua ennen kun kouluun lähti, niin oli noita Nessin Master Systemin, sitten jonkin verran Famicomin pelejä ja sitten noita Amiga 500-sen pelejä. Niin ei sitä sitten sen ikäisenä vielä oikein välittänyt, vaikka oli kaikki oli vaikka niinku uudempiakin pelejä olemassa. Ei ollut sillain valveutunut siitä asiasta nyt ehkä ihan samalla tavalla kuin tämän ikäisenä on. Kun ei oikeastaan niinku tiennyt vielä niitten 16-bittisten laitteiden olemassaoloista sen verran enempää. Mä nimittäin taisin esimerkiksi Super Nintendo ja Mega Drivea niin ekaa kertaa pelata vasta 96. Elikkä se oli niinku jo periaatteessa sitä aikaa, kun niin olihan Pleikkari 1 jo ainakin Jenkeissä silloin. Kyllä se Suomessakin oli. Eiks 96 vuonna tullu Pleikkari 1? Mut se mitä mä justiin meinaan tällä nyt siis hakea, eli mä siinä mielessä kuitenkin
kuitenkin ehkä se pleikkari ykkönen on se, mitä sellainen oma ikäpolvi on ensimmäisenä semmosena uutena laitteena pitänyt. Mä todellakin oon pelannut paljon vanhempiakin pelejä, mutta ne on ollut sitten just aina jokunen vuosi sen julkaisun jälkeen. Mutta se on ihan hyvä, että on periaatteessa tämmönen asenne jo siltä ajalta tarttunut mukaan, niin ei nyt sitten niin sanotusti aikuisiälläkään ole semmoista hirveätä paniikkia koko ajan olla uusimpia mahdollisia laitteita. Mäkin tosiaan nyt tämä konsolisukupolvi, mikä on ollut menossa ja tekemässä nyt pikkuhiljaa loppuansa, niin Xboxankin Xboxin vasta hommasin 2008. Mikä olisi siinä vaiheessa ollut jo parisen vuotta. En ollut siihen periaatteessa mitään kiirettä päivittää. Se syy, minkä takia mä edes Xboxin ostin, oli sen takia, kun no, olisi tuo Rock Band, olisi tai Pleikkari kakkosillekin kyllä tuli joo, mutta halusin sitten sen semmoselle alustalle, millä oli mahdollista jotain DLC:täkin ostaa. Mitään muuta syytä mulla ei oikeesti ollut päivittää uuteen konsolisukupolveen muuta kuin ostaa Rock Bandi. Niinkin hirvittävältä, kun se ehkä jonkun korvaan kuulostaa, mutta mua ei todellakaan kiinnosta tällä hetkellä mitään FPS:ää pelata konsolilla, mihinkä moni sitä tällä hetkellä käyttää. En sano, että te sais pelata konsoleilla räiskentyä, mutta se on mulla vähän semmonen asia, mille mä en halua edes mahdollisuutta antaakaan. Ei vaan omaan käteen oikein luonnistuttua FPS:n pelaaminen ohjaimella. Ei sitten millään. Ei me saatu sieltä nyt sitten sitä gameä, mitähän kumma. Oliko se joku toinen pät vielä, mitä me missattiin? Vai oliko tää nyt jotain niitä gemejä, mitkä saa jostain salareitistä? Saattoi nimittäin ollakin. Eiköhän jatketa vielä eteenpäin. Mulla on semmonen olo, että nyt täytyy tälle videolle vielä vähän jatkaa. Pysyy jutun juonenkaari sitten samanlaisena. Tälläkin mä nimittäin taisin eilen käydä. Eiköhän nyt täältä vähintäänkin se shikemi saada. Paitsi ei kyllä tietysti näillä otteilla kuitenkaan. No, onneksi oli sen verran lähellä startti, ettei tarvitse tuota pätkää vielä leikata. Mutta siis aika hepposet perusteet mulla oli oikeastaan edes tällekään uudemmalle sukupolvelle missään vaiheessa päivittää. Kyllä mä sen jälkeen sitten enemmänkin olen tosiaan pelaillut noilla uummillakin konsoleilla. Mutta ne oli ne oikeastaan rytmipelit se syy, minkä takia mä edes alun perin lähden päivittämään. Toinen mahtava asia kyllä, mitä jos ei mitään muuta hyvää ole tässä konsolisukupolvessa ollut, niin mä oon kyllä tykännyt täysin siemauksen siitä, että on noita indie-pelejä ruvennut leviämään nyt sitten konsolipuolellekin. Mielestäni erittäin hyvä asia. Eikös me ollaan menty tää vihreä kemipäät jo aikaisemmin? Eikös meinaa sitä, että ei tarvi sinne mennä? Mutta siitä on kovasti tosiaan tykännyt, että on nuo indie-pelit iskenyt läpi. Nytten tän sukupolven aikana. Silloin Xboxin kun mä ostin, niin mä sen konsolin ohella justiin Rock Bandi hommasin soittiminen ja sitten NR 09, koska mulla on ollut semmonen omituinen systeemi, että mä oon joka kuusi vuosi antanut itselleni luvaa uuden jääkiekkopelin vaan ostaa. Kuudessa vuodesta ne ehti jo sentään uudistumaan tarpeeksi. Tosiaan 09 oli se, mikä silloin oli. Silloin tuli ostettua sitä edellinen NHL, mikä mulla on ollut, ne oli 2003. Leikkari kakkosella siis tietysti. Ja sitä edeltävä sitten oli tuo NHL Face of 97 Pleikkari ykkösellä. Kai siis tuohon EA:n
EM-peleihin kuulu. Ihan hyviä ne oli ne EA:lla, että kyllä silloin 90-luvun loppupuolellakin, mutta mä... Minkähän takia mä sen face-offin edes sitten loppujen lopuksi halusin. No sillä ei loppujen lopuksi ollut niin väliä, koska siinä face-offissakin oli kyllä täydellinen rosteri ja ajan tasalla se oli ihan hauska pelattava muutenkin. Mutta se siis meinaisi sitä, että mä en saisi vielä ensi vuonnakaan ostaa uutta NRT vasta NHL 15 mä saisin ostaa. Katsotaan, pitääkö tää lupaus. Mutta niitten kahden pelin ohella justiin sitten eniten kiinnosti justiin nuo indie-pelitkin. Mä taisin sitten samana viikonloppuna, kun se Xboxkin tuli hommattua, niin. Hommattua sitten tuo Raidi, se taisi olla julkaistu silloin jo. Sitten yksi, mitä mä olin kanssa tosi paljon hyvää kuullut, niin tuo. Mitenkä mulla voi nimi olla unohtunut? Se neljä hengen co-op-peli, se beat'em-appi Ritareella. Oli ne piirrosmaiset grafiikat siinä. Sitten tämä... Ei oo totta. Mikä? Mikä se on? On tullut niin paljon pelattua sitä ja siltikään nimeä pysty muistamaan. Ootas nyt, mä pidän nyt niin kauan hiljaisuutta, kunnes mä muistan se. Ei siinä Knight ollut, ei siinä ollut mitään semmoista siinä nimessä. Harmi mulla on Xboxistakin virtapiuha irti. Lähinnä sen takia, koska käytän tota Xboxin ohjainta tälläkin hetkellä, niin se ei oikein tuo tykkää tuo vastaanotin siitä, jos mulla on tuo Xboxkin päällä. Jos mä yritän käynnistää ohjainta, niin se käynnistää Xboxinkin samalla, se menee ihan sekaisin sen takia. Mikä kumma sen pelin nimi nyt on? Aivan täydellinen blackoutti sen suhteen, mikä se mahtoo ollakaan. Mä annan itselleni vielä sen verran aikaa sitä miettiä, että mä käyn tallentamassa. Tää on kyllä aivan uskomaton, miten ei voi muistaa. Ei vaan muistu millä. No, nyt täytyy käydä oikein jokainen kirjain päässä läpi. Ei se alkanut A:lla. Mä oon aika monta minuuttia yrittänyt muistella, mikä se mahtokaan nimeltä olla, joten kai sitä nyt kannata sitten jäädä sen pidemmäksi aikaa pohtimaan. Mä laitan tähän kohtaan jonkun muistutuksen tuohon videoon kylkeen, että mikä se mahtokaan olla. Niin. Mutta ne oli kuitenkin ne pelit, mitkä silloin kiinnosti eniten tähän sukupolveen päivitti. Mulla ei oikeastaan ensi videollekaan ole se parempaa puheenaihetta, jotenka voisi sitten puhua vaikka enemmänkin tästä aiheesta seuraavan videon kohdalla. Meillä on 8 gemia vaille kaikki poimittuna, jotenka seuraava video saattaa jopa olla toiseksi viimeinen. Ehkä. Riippuu vähän kauan tässä vielä kestää. Mutta pistetään nyt jo vihdoin viimein videopoikki. Jatkellaan huomisen parissa samasta puheenaiheesta ja samasta pelistäkin vielä. Ei siinä kummempaa. Palaillaan jälleen kerran huomisen puolella. Siihen asti näkemisiin.